Ja Suojasen toimittamassa veneilykoulussa annetaan vinkkejä herkullisten veneaterioiden valmistamisessa. Tärkeäksi osaseksi noissa puuhissa nousee monen veneilijän jo ennestään tuntema nötkötti, lihasäilyke. Mallikokkinamme on kirjailijatoimittaja Markku Rautonen. Ruokailuveneessä on tärkeää, nälkä on lähes jatkuva, sillä reipas ulkoilmaelämä kuluttaa energiaa. Veneessäkään ruoan ei tarvitse olla vain lenkkimakkaraa tai paistettua säilykelihaa, sillä veneessäkin ruoasta saa maukasta ja monipuolista. Ja veneessä ruoalaito voi tehdä toinen kuin talvikuukausina. Usein veneessä ruokapuolesta huolehtiikin veneen kippari. Ruokaostoksiin kannattaa kiinnittää huomiota jo paljon ennen matkan alkua, suunnitella ruokalistuja, ruoan määrää ja tehdä sen jälkeen ostokset. Veneessä on syytä pitää riittävästi ruokaa mukana ja myös muutaman päivän ylimääräinen annos, jo siksi, ettei pahalla ilmalla vain ruoan tähden tarvitse lähteä kauppamatkalle turhan hankalassa kelissä. Kaupan oleva säilykevalikoima on monipuolinen ja kannattaa ostaa eri valmistajien tuotteita, jo niin saa vaihtelua ruokaan. Täyssäilykkeiden lisäksi oivallista venemuonaa ovat muun muassa maitojauhe, iskukuumennettu maito ja kerma, tyhjöpakatut lihajalosteet, keittopussit ja niin edelleen. Veneessä ei kannata käyttää kertakäyttöastioita, ne ovat ensinnäkin kalliita ja toiseksi niiden hävittäminen on hankalaa. Hildur tunnetaan ainakin Etelä-Suomen rannikolla. Sen kipparina on Markku Rautonen, innokas ruoalaittaja ja kokeilija. Mitä tuo ruoalaitto merkitsee muuta kuin nälänkyntämistä? Sehän on mukavaa ajankulua. Siihen on kesällä toisinaan runsaasti aikaa. Ja kyllä minusta siis lomalla ihminen voi syödä paremmin kuin työaikana. Työaikana sitä syö näitä valmislounaita, eineksiä, työpaikan keittiön tarjoamia. Kesällä sitä voi sitten kokeilla, mitä mielikuvitus saa aikaan, mitä yksinkertaisista aineista voi tehdä kummallisia sovellutuksia. Tuo ruoalaitto vähän sellaisen rituaalin omaista veneessä. Se on niin tärkeä asia. Kun on koko vuorokauden käytännössä katsoen ulkona, niin silloin on koko vuorokauden myös nälkä. Saako veneessä vaihtelua ruokavalioon vai onko se tuota sikanautaa nötköttiä pannulla ja sillä siistiä? No kyllähän sikanaudastakin saa laitetuksi vaikka mitä. Sanotaan nyt esimerkiksi forsmakkia, joka oli Mannerheimin lempiruokia. Muistan joskus me olemme keränneet rannalta villien viinimaria pensaitten lehtiä ja tehneet niistä dolmaadesia niin kuin Kreikassa tämmöisiä viininlehväkääryleitä. Siitä voi tehdä lihasopan. Toisinaan se maistuu peijakkaan hyvältä, kun sitä panee siltään näkkileivän päälle. Tämä vene Hildur on nykyveneiden rinnalla hieman erikoinen. Tässä on sellaista romantiikkaa, jota uusissa veneissä ei ole. Mitä veneily sinulle on? Mitä se merkitsee? No kyllähän se minulle on siis lähinnä romantiikkaa, kun minä olen maalla pienen järven rannalla kasvanut ja siellä sitten haaveillut pääseväni suurille merille. Minä suhtaudun tietysti mereen turhankin romanttisesti, kun se ei ole minulle työympäristö niin kuin saaristolaisille kalastajille, varsinaisille oikeille merenkulkijoille. Ja silloin tämmöinen vanha alus täyttää ehkä paremmin paikkansa juuri meikäläisenä kulkuvälineenä. Minulla on tässä aikomuksena savustaa broileri. Ja jos joku kysyy, että miksi minä veneruuaksi juuri broilerin valitsen, niin se johtuu siitä, että kun menen saariston kauppaan ja katselen siellä lihatiskiä, siinä on lenkkimakkaraa, siinä on sianlihaa, sitten siellä pakastealtaassa on aina hyviä jäisiä broilereita.
Kun minä otan sieltä broilerin ja käärin sen tiukasti pääkaupungin päivälehteen tai vastaavaan määrään muita uutisia, niin silloin se on kokemuksen mukaan noin 24 tunnin kuluttua juuri sopivan syötäväksi sulan. Panen tämän linnun tuohon noin. Taittelen sen tämmöiseksi jonkinlaiseksi vuuaksi niin, että rasva pysyy siinä eikä kärise. Sitten mä panen vielä tuohon muutaman katajanoksen tuohon päälle. Noin. Panen kannen paikalleen ja laitan tuonne spriiliekille lämpenemään. Tää sama homma käy melkein missä tahansa savustuslaatikossa. Kun on isompi perhe, silloin siihen voi panna kaksi eläintä vieretystä. Samalla lailla se tapahtuu. Noin. Ja tuolla mulla on spriiliekki tuolla keittiössä. Veneilijän perusruokahan tietysti on, niin kuin sanotaan ruotsin vivahteisesti, nötkötti. Tämä naudanliha, sian ja naudanliha. Minä teen tästä sen tempun, mikä säilykepurkkeja varastoi tässä aina pitää tehdä, että repii paperit pois ja kirjoittaa veden kestävältä tussilla siihen, että mitä siellä on. Muuten ne kuitenkin tuolla veneen pilssiin varastoituna paperit likoaa pois. Se saattaa johtaa jopa hengenvaaraan silloin, kun paperiluikareet tunkee pumppuun ja lopettaa sen toiminnan. Silläkin lailla on käynyt. Noin. Siinä lukee sikanauta ja se on se perus veneilijän perusravinto. Vaimo tosin sanoo, että tonnikala olisi parempaa ja se on kevyempää. Riitelemme siitä jatkuvasti, mutta laitamme sekä että. Sardiinit, erinomattainen ruoka. Tuohonkin minä kirjoitan sardiinit päälle, vaikka siinä ei ole pienintäkään pelkoa siitä, että se sekoaisi ananaspurkin kanssa, mutta periaatteen vuoksi. Monet inhoaa suorastaan sikanauta ja sanoo, että ei se mikään hyvä ole toi nötkötti, mutta minusta se on hyvää. Se on puhdasta tavaraa ja itse asiassa hintaisekseen jopa halpaa, kun ei siinä ole luita eikä nahkoja eikä yleensä liikaa rasvaakaan. Ja sitä voi jatkaa sitten vihanneksilla. Suomen saaristot, Ahvenanmaan tienoa, nehän ovat maan parasta vihanneksen tuottoaluetta. Ja jos hyvä on, niin on, niin sieltä saa todella hyviä vihanneksia suoraan pellosta. Mutta ainakin meidän venekunta tekee sillä lailla, että me etsimme vihannekset rannalta. Meillä ei ole koskaan niin hirveätä kiirettä. Siinä on hyvä motiivi lähteä kävelemään pitkin viteikkoja, kun rupeaa etsimään esimerkiksi nokkosia. Niitä muuten voi syödä ympäri vuoden. Ne on tähänkin aikaan vuodesta ihan hyviä, kun vaan löytää vastakasvanutta ja tuoretta. Joskus ihmiset pitää vähän hölmönä semmoista, joka menee kysymään, että anteeksi, saisiko teidän nurkan takaa käydä hakemassa nokkosia, mutta kyllä se meidän venekunnan mielestä on varsin viisas ajatus. Siis tästä voi panna munakkaaseen, siitä voi tehdä muhennosta, siitä voi esimerkiksi juustokeiton höysteenä. Melkein millä tavalla tahansa, siis se on aina parempaa kuin esimerkiksi pinaa. Ja jos kysytte, että mistä niitä nokkosia sitten tuolla autiomaassa löytyy, niin yllättävästi niitä muuten on. Siis nokkoset elää suunnilleen siellä, mistä elää vadelmat. Kun vattupuskan löytää, sen juurella on mitä todennäköisemmin nokkosia. Ja mitä enemmän niitä nokkosia nyppii, niin sitä enemmän kasvaa uutta ja tuoretta. Niitä voi aivan surutta syödä. Ja sehän kaikki tietävät, että ruohosipulia kasvaa merenrannat täynnään. Se on tosin kyllä semmoinen alkukesän vihannes, että loppukesällä se on kuivaa, mutta käy se silloin. Loppukesä taas, jos alkukesä menee meillä nokkosia syödessä, niin loppukesällä mennään sieneen.
Kanttarelli on semmoinen rantojen sieni, että niitä löytää toisinaan siis enemmän kuin haluaisikaan. Pitääkö taas syödä kanttarelleja, kysytään joskus. Ai niin, sen minä olin unohtaa, että siis esimerkiksi turskan kalan kanssa, se kuulostaa ehkä vähän omituiselta, mutta niin kun latoo kerroksittain turskaa ja nokkosia ja turskaa ja nokkosia ja panee pataa, siitä tulee yllättävän hyvää, jos joku vihreästä vivahteesta yleensä pitää. Mitäs vielä? No tässä meillä on viimevuotisia sieniä, niitä on hyvä olla kuivattuna mukana. Se on semmoinen täyssäilyke, joka säilyy lähes iankaikkisesti tuolla ilmatiivissä purkissa. Tuolta kun katsotaan nurkasta, näillä siis maailman merenkulkijat sipuleillahan ne on aina itsensä pitäneet hengissä ja keripukkia loitolla. Sipuli säilyy varjoisessa ilmavassa paikassa verkkopussissa, samaten valkosipuli. Leipä, tuolla kangaspussissa on näkkileipää ja siellä on ruisleipää. Tuommoinen hyvä oikea limppu, sekin säilyy viikon tai toista veneessä ja on täysin syötävissä, kun vaan on kunnon puu. Sen verran kosteaa, ettei se kokonaan kuivu. Se mikä meidän normaali ruokavaliosta oikeastaan tässä puuttuu, niin tässä saattaisi olla riippumassa kestomakkara, tuossa meetwursti tai savulihan kappale. Sekin muuten säilyy kaikkein parhaiten, kun se roikkuu vaan. Tässä on tulossa tuoreita vihanneksia, tai siinä oikeastaan on jo. Tässä on sinimailasta. Isommat pavut olisi näyttävämpiä, mutta kyllä näilläkin aterian vihreäksi saa. Nämä nyt on vielä vähän keskentekoisia. Tämä on varsin yksinkertainen ratkaisu. Purkki ja verkko. Sitä huuhdellaan ja aha, niitä tulee välittää. Parempi ehkä olisi ollut panna sukkahousu tuohon. Sekin nimittäin käy kyllä verkoksi. Olemme tehneet tutkimuksia asiasta ja todenneet, että kyllä Itämeren suolainen vesi, se käy ihan hyvin näiden papujen idätykseen, siihen ei tarvitse makeata vettä. Ne kasvaa suolavedessä ihan hyvin. Noin 3 vuorokautta, niin siinä on tuore salaatti. Se on ihan hyvä keksintö. Se. Mehän emme mitään siis kasvissyöjiä ole, mutta kesällä sitä tulee näitä luonnonmukaisia konsteja aina harjoitetuksia. Yksi hyvä, mikä Suomen saarissa on, on katajan marjat. Niitä kesällä kerää äkkiä vuoden tarpeen. Semmoinen, mikä tässä veneessä katajan marjojen käyttö, se on melkoista. Niitä murskataan. Niitä pannaan kuppiin. Tämä on kuulemma vanha Norjan lappalaisten terveysjuoma. Ohje on, että noin tusina katajanmarjaa mukia kohti murskaksi. Ja sitten kaadetaan kiehuvaa vettä päällä. Sitten se saa seistä. Ja sanotaan, että niin kuin kunnon tee, että 5 minuuttia. Sitten se on juotavaa. Silloin jos ollaan satamassa, kenties siihen voi lisätä jotakin kirkasta. Se on erinomaisen terveellinen ja hyvä semmoisenaan. Siis kylmänä päivänä, niin tätä minä juon mieluummin kuin kahvia. No niin, nyt on tunnin verran aikaa mennyt. Savua on tullut ja hyttyset lähteneet karkuun. Nyt katsotaan, mitä täällä on. Täällä on nyt sitten